Olen isäsi. Nyt erkoistun. Ei. Minä rakensin sinut uudelleen. Kiitos. Vuoren huipulle iskä. Paal! Minä tipuun! Osta uutta nuorentavaa voidetta. Se toimii oikeasti. Hei. Miten mua? Ei. Tästä tulee vaan lisää ryppyjä. Ei tule, kun sinä oikeasti nuorennut. Tilaa osoitteesta keket.com. Sieltä saat sitä. Kauheeta, et sä oikeasti muutu miksikään. Oi ei! Auttakaa mua. Tilaa sitten kuitenkin. Se on oikeasti toimii. Ei toimi. Saada euron kiveä vei osoitteessa keket.com.